meillä on paneeli nyt edessä ja mä kutsun kohta panelistit tänne yksitellen, mutta ennen sitä mulla on kaksi pientä tai kolme käytännön asiaa. Ensinnäkin muistuttaisin, tai minua on pyydetty muistuttamaan siitä, että jättäisitte nimilappunne tuonne vahtimestarille poistuessanne. Sitten muistutan vielä tästä läsnäololistasta, että jos jonkun nimi puuttuu täältä, niin laittakaa ruksi tänne. Saatte sitten materiaalia myöskin jälkikäteen. Ja sitten, no oikeastaan mä voisin kysyä tämän sitten, kun panelistit ovat paikalla, koska tämä koskee heitä tämä seuraava kysymys. Ja mä nyt pyydän tänne sitten ihan aakkosjärjestyksessä. Mulla on täällä ensimmäisenä Marja Manninen. Tervetuloa. Marja on toiminnanjohtaja Espoon järjestöjen yhteisö ry:stä ja sä edustat täällä nyt Voimanpesä-hanketta. Olenko oikeassa? Kyllä, ole hyvä, valitse paikkasi. Tuolla listassa seuraavana on nimi Sointu Möller, mutta Sointu ei valitettavasti ole tänään päässyt paikalle. Sitten täällä on Kristiina Salonen. Tervetuloa. Kristiina on eduskunnan lapsen puolesta verkoston puheenjohtajan ominaisuudessa täällä tänään. Tervetuloa. Marja-Leena Remes. Sieltä löytyy. Espoon kaupungilta perhe- ja sosiaalipalvelujen johtaja, ole hyvä. Sisko Lounatvuori, lastensuojelun johtaja Helsingin kaupungista. Myös Mirja Satka, tosiaan niin kuin alussa, seminaarin alussa jo mainittiin, ei päässyt myöskään paikalle tänään. Kaisa Saarinen. Kaisa Saarinen on sosiaalityöntekijä Espoon kaupungilta. Sitten toinen sosiaalityöntekijä Vantaan kaupungilta, Mervi Sinivirta, ole hyvä, tervetuloa. Ja sitten Meeri, joka on tänään ollutkin jo äänessä, meidän kokemusasiantuntijamme, tervetuloa. Henkilöt, jotka istuvat täällä, heidät on pyydetty tähän vartavasten tähän paneeliin. Ja se, mitä mä oikeastaan nyt halusin teiltä kysyä, kun meillä on nyt tämä kuvaus ja äänitys täällä käynnissä, ja me ei olla varmaan muistettu teiltä kysyä kaikilta lupaa siihen, niin annatteko luvan siihen, että voidaan myös tämä osuus kuvata? Kiitos paljon. Sitten meillä on tullut pyyntö Isät lasten asialla -järjestöstä, että he olisivat halunneet myös tulla paneeliin mukaan tai ainakin kommentoida myös tätä käsillä olevaa teemaa. Ja annamme sitten teidän edustajallenne, missä lienettekin nyt tällä hetkellä siellä yleisössä, niin tämän paneelin jälkeen kommenttipuheenvuoron, lyhyen kommenttipuheenvuoron myös tähän teemaan. Meillä on niukka aikataulu tähän käytettävissä ja teitä on aika monta siinä rivissä istumassa ja ohjeet on annettu sillä tavalla, että jokainen saisi vuorollaan pitää semmoisen 3,5 minuutin puheenvuoron, mutta en nyt toimin varmaan kellokirsinä tässä, mutta me ollaan nyt ajateltu, että tässä ehkä kun on muutama panelistikin jäänyt pois, niin ehkä se aika voi olla vaikka 4 minuuttia, mutta katsotaan, että toivon, että jokainen myöskin pitää huolen siitä, että ei kovin paljon ainakaan ylitä sitä aikaansa, että mahdollisesti sitten mieluummin käydään vaikka keskustelua ja yleisölle annetaan myös sitten puheenvuoro. Ja tämmöinen tehtävä on panelisteille annettu etukäteen, eli heille on tämmöisiä etukäteen tämmöisiä kysymyksiä
annettu pohdittavaksi ja toivomus oli, että jokainen panelisti valitsee yhden tai kaksi näistä kysymyksistä, jotka nyt sitten liittyvät todellakin tähän ylisukupolvisuuden tematiikkaan ja käytännön työskentelyyn ja mahdollisesti johtamisen kysymyksiin politiikkoihin tämän teeman ympäriltä, ja jokainen on todellakin saanut valita sitten puheenvuoronsa aiheeksi jonkun näistä kysymyksistä. Ja ajattelin niin, että me voitaisiin varmaan lähteä, jos se teille sopii, niin liikkeelle ihan sieltä vaikka ensimmäisestä panelistista, ja jokainen sitten vuorollaan käyttää oman puheenvuoronsa. Sopiiko näin? Näin järjestön edustajana niin valitsin, millaista osaamista ylisukupolvisten ilmiöiden kohtaaminen edellyttää asiakastyössä ja palveluiden johtamisessa. Ja lähestyn tätä kysymystä ihan puhtaasti asiakkaan tuen tarpeen näkökulmasta. Mikä työmäärä edessä? Ja nähdäksemme oikeastaan kaikki tämä puheenvuoro pohjautuu Voimanpesä-hankkeeseen, jossa on espoolaisille lapsiperheille kohdennettu tukipalveluja siinä tilanteessa, kun asuminen on vaakalaudalla. Asumisessa on pulmatilanteita. Tätä on tarkasteltu itse asiassa vuodesta 2009 lähtien, ja ylisukupolvisuus ei sinällään ole mikään semmoinen erityinen kysymys, koska nähdäksemme aina tukityön sisältö ja määrä pitää arvioida yksilöllisesti, aina tapauskohtaisesti. Vaikeasta historiasta huolimatta yksilöllisen tuen tarve on jonkun kohdalla ollut loppujen lopuksi varsin vähäistä. Jokainen meistä on omanlaisensa niin voimavaroista kuin ongelmista selviämisen suhteen. Ja tukityön johtamisessa olennaista on oikeastaan vastaus kysymykseen, kuinka paljon ja millaista tukea juuri tuo ovesta sisään kävelevä ihminen tarvitsee. Tarvitaan siis työmäärän perusteella syntynyt tilannearvio, joka selkiyttää sen hetkisen tuen tarpeen, arvion kestosta ja ketä tarvitaan mukaan. Ja tähän kysymykseen vastaaminen edellyttää oikeastaan tilannearvion tekemistä uudella tavalla. Ja tilannearviossa täytyy löytää myöskin ne vahvuudet, ja ne ei pelkästään niin kuin, tavallaan ne voimia vievät tekijät, vaan voimavarat ja sosiaaliset suhteet, ne tukijoukot, mitkä siellä takana on. Millaista on sitten uudenlainen tapa tehdä tilannearvioita? Mitä Voimanpesässä tavoitellaan? Työntekijöille ja asiakkaalle pitää antaa aikaa. Arvion tekeminen uuden asiakasperheen kohdalla kestää 2-4 kuukautta, ja siihen tarvitaan useita tapaamisia. Jos asiakas lähetetään aikaisemmin pois, niin emme saa selville, mistä asiakkaan kanssa pitäisi lähteä liikkeelle ja mihin kaikkiin asioihin asiakas tarvitsee tukea. Ja mahdolliset arkaluontoiset ja häpeälliset asiat, esimerkiksi päihteet, rikos ja väkivalta, saadaan yleensä mukaan asiakkaan tarinaa viimeistään silloin, kun luottamus on syntynyt. Mietimme muun muassa, mitä on tapahtunut tai mitä asiakkaat ovat kokeneet, kun luottamus on syntynyt. Ja arvion tekeminen täytyy olla jatkuvaa ja reaaliaikaista. Kuinka paljon ja millaista tukea? Kysymykseen olisi hyvä pysähtyä asiakassuhteen alussa 2-4 kuukauden kuluessa jokaisen tapaamisen ja toimenpiteen jälkeen, asiakassuhteen lopussa ja myös päättymisen jälkeen. Jatkuva seuranta tekee hyvinvointi- ja säästövaikutusten osoittamisen mahdolliseksi. Arviointitiedon keräämistä kehitetään ja pyritään nivomaan osaksi perustyötä, dialogia ja kohtaamista. Ja sähköisesti tallennettua määrämuotoista tietoa on mahdollista käyttää reaaliaikaisen tilannekuvan piirtämisessä, asiakkaan palvelupolun toimivuuden osoittamisessa ja säästövaikutuksen osoittamisessa. Siis me haetaan ratkaisua, jossa työntekijät voisivat jatkossa muun muassa vähentää vapaamuotoista kirjausta. Vapaamuotoiset tuotetut tiedot ovat usein puutteellisia
Niiden hyödyntäminen on työlästä ja tulokset saapuvat liian myöhään asiakastapauksen auttamisen näkökulmasta. Mitkä asiat tulevat mahdolliseksi, kun tilannearvio tehdään uudella tavalla? No, me uskotaan Voimanpesässä, että kun panostetaan tähän tapauskohtaiseen arviointiin ja tehdään se mahdollisimman hyvin, kykenemme nykyistä paremmin auttamaan sitä perhettä selviytymään sen kriisin yli, muuttamaan niitä ihmisten tekoja ja käytäntöjä ja jopa asenteita, ja saadaan ne haitalliset teot ja valinnat itsenäistä pärjäämistä tukeviksi, ja auttamaan perheitä välttymään ongelmien uusiutumiselta, pahenemiselta ja leviämiseltä eri elämän alueelle. Ja sitten tulevaisuudessa pystymme jatkossa vertailemaan kunkin asiakkaan kohdalla panosten rahallista arvoa saavutettujen tulosten rahalliseen arvoon. Tällä yritetään myös vahvistaa sitä ja tukea sitä, että tämän tyyppinen toiminta saa jatkaa. Eli siellä kolmannella sektorilla on oikeastaan aina se näytön paikka, että saadaan myöskin se raha kulkee tietyllä tavalla meidän arjessa ehkä enemmän mukana. Hyvää iltapäivää. Ihan ensiksi pitää sanoa Kirsille, että nosta vaikka käsi pystyyn, kun on minuutti aikaa, koska poliitikon kun päästään puhumaan, niin helposti menee tunti. Yritän puhua kuitenkin mahdollisimman lyhyesti. Olen siis Kristiina Salonen ja olen toisen kauden kansanedustaja, sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen ja nyt myöskin eduskunnan lapsen puolesta ryhmän puheenjohtaja. Oikeastaan muutama sana tästä, ja sitten aikaisemmin ennen kansanedustajuutta niin olen työskennellyt sosiaalialalla Raumalla sosiaalitoimistossa. Tästä lapsen puolesta ryhmästä täytyy sanoa, että tämä on tämmöinen eduskunnan vapaaehtoinen kerho, jossa yli puolueen rajojen kansanedustajat kiinnostuksensa mukaan niin kokoontuvat yhteen ja pyrkivät jakamaan tietoa, etsimään tietoa, saamaan sitä ja sitten myöskin sitä kautta vaikuttamaan asioihin, jotka sitten edistäisivät lapsen etua. Hyvin perinteinen kerho, jossa on moni kansanedustaja halunnut toimia. Mä valitsin kaksi kysymystä. Edistävätkö lähivuosien lapsi- ja perhepoliittiset päätökset humaneja palveluja? Ja sitten toisena kysymyksenä tämän, millaista osaamista ylisukupolvisten ilmiöiden kohtaaminen edellyttää asiakastyössä. Ja koska aika on vähän, niin yritän vähän oikaa mutkia suoriksi ja käymään läpi ehkä pääkohdat. Mun puolueeni on SDP ja sanon sen tässä siksi, että olen siis oppositiossa tällä hetkellä, mutta yritän kuitenkin ilman sarvia ja hampaita puhua asioista. Hallitus nimittäin on nostanut lapsi- ja perhepalvelut esille hallitusohjelmassa ja siellä on nyt sosiaali- ja terveysministeriön alalle niin nostettu 5 erilaista kärkihanketta, joista yksi on lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma. Ja tämä on tietenkin positiivinen asia, varsinkin kun siellä on tavoitteena erityisesti nyt sitten luoda niin kuin järjestelmää, vähän tästä hajanaisesta palvelujärjestelmää halutaan uudistaa ja pyrkiä tuomaan nyt niitä ennaltaehkäiseviä palveluita, integroida palveluita niin, että ne vastaisi paremmin perheiden tarpeisiin. Ja halutaan myöskin ottaa keskiöön lapsen etu ja vanhemmuuden tuki. Esimerkkeinä siellä on listattu esimerkiksi perhekeskukset, joista halutaan saada ne valtakunnallisiksi ja myöskin luoda tämmöisiä alueellisia osaamis- ja tukikeskuksia niille lapsille ja nuorille, jotka ovat erityisen tuen tarpeessa. Ja siellä halutaan erityisesti yhdistää päihde- ja mielenterveystyötä ja lastensuojelun erityisosaamista. Ja kaiken tämän kehittämishankkeen tavoitteena on lisätä palveluiden osa-aikaisuutta ja vaikuttavuutta ja saada huostaanoton ja laitoshoidon tarpeen vähenemään. Mutta, ja tämä ei nyt riipu siitä, että olen opposition edustaja, vaan oikeastaan varmaan hyvin pitkälti täytyy sanoa nämä muuttaat siitä lähtökohdasta ja siitä ammatillisesta taustasta, josta mä tulen. Yksi asia on, että pystytäänkö näihin tavoitteisiin pääsemään, niin yksi iso kysymys on tämä sote-uudistus. Sen verran voi sanoa, että hallitus ei ole vielä kaatunut, mutta kyllä hyvin vakavia ilmeitä siellä oli. Ilmeisesti vieläkään ei ole päästy
sopuun siitä, että miten sote-uudistusta eteenpäin vietäisiin. Ja aika mielenkiintoinen asia on se, että sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistaminen tässä maassa on ollut niin vaikeaa, että tuntuu, että yksikään hallitus ei siihen kykene. Mä luulen, että monella ammattilaisella olisi selvät sävenet senkin osalta. Mutta miten sote-uudistus sitten jatkossa tulee vastaamaan esimerkiksi rakenteiden osalta siihen, että pystyttäisiin näihin tavoitteisiin vastaamaan? Jos esimerkiksi vaikka peruskoulu, varhaiskasvatus jää. Oho, nyt on enää minuuttiaikaa, ai, no niin. Sitten pitää sanoa toinen, tämä resurssointi. Miten esimerkiksi, jos ajatellaan vanhustenhuollon osalta, mentiin ehkä liian nopeastikin laitoshoidon purkuun ja sitten kävikin niin, että ne vanhukset jäi vähän sinne kotiheitteelle. Samaahan ei saa tapahtua lasten osalta. Mutta ehkä tärkein asia on nämä lapsiin kohdistuvat säästöt. Että miten samanaikaisesti voidaan esimerkiksi varhaiskasvatuksessa mennä iso askel taaksepäin ja sitten kuitenkin me puhutaan siitä, että varhaista tukea pitäisi vahvistaa. Esimerkkinä nyt tämä subjektiivisen päivähoito-oikeuden purkaminen. Mä luulen, että ketään teistä ei kuvittele, että yksikään vanhempi saapuisi päiväkodin johtajan luokse ja sanoisi, että mun lapsi tarvitsisi nyt kokoaikaisen päivähoitopaikan sen takia, että mulla on päihdeongelma. Ei näin tule toteutumaan, vaan nämä perheet jää nyt itse asiassa sinne piiloon. Ne ei ole enää kenenkään niin kuin varhaisen puuttumisen piirissä. No voi että, aika oli todella nopea. Sanon vielä ihan lyhyesti vaan tämän miten ylisukupolvisten ilmiöiden kohtaaminen edellyttää asiakastyössä. Et mä uskon, että meillä on osaamista, mutta kaikkeen siihen tarvitaan aikaa. Tarvitaan aikaa siihen luottamuksen rakentamiseen, tarvitaan aikaa siihen muutoksen rakentamiseen ja tarvitaan aikaa olla läsnä. Sama kysymys kuin edellisillä, eli tämä on suosittu kysymys, että millaista osaamista ja johtamista, ja ehkä mun fokus on sitten tosi johtamisessa vielä enemmän. Espoossa perhe- ja sosiaalipalvelujen ja terveyspalvelujen johtoryhmät piti tänä vuonna yhteisen kokouksen, ja sitten me etittiin niitä kriittisiä asiakastyön prosesseja, joissa meillä tökkii ja tarvittaisiin kehittämistä, ja sieltä löytyi tämä yhtenä tärkeänä tämä moniasiakkuudet. Ja me todettiin, että meiltä puuttuu niistä tietoa ja osaamista, ja meillä puuttuu kykyä ja taitoa toimia, johtaa verkostoja ja monialaista yhteistyötä, ja meillä on paljon niin kuin menetelmiä ja työtapoja, joita meidän pitäisi kehittää, ja yhteistyötä ja johtamista ja monta muuta asiaa. Ja niin me päätettiin päälliköinä ottaa tämä asia niin kuin haltuumme, ja me lähdettiin ihan määrittelystä lähtien tekemään tätä, ja sitten me valittiin kullekin niin kuin oma tämmöinen, tehtiin tämmöinen, miten mä sanoisin, action plan jokaiselle, ja yksi otti heti kevyiden verkostopalavereiden järjestäminen ja kokeili siinä niin kuin 5-10 asiakaskeisin kanssa tällaista, ja yksi työpari otti yhteisen asiakassuunnitelman, jota mallia Espoossa on kehitetty, niin otti sen, testasi sitä yhteistä asiakassuunnitelmaa 5 asiakaskeisillä. Yksi päällikköpari otti erityisen vaikeiden kriisiytyneen tilanteiden selvittelymallin, lähti sitä mallintamaan ja kokeilemaan sitä ja kuvaamaan sitä, ja siinä niillä oli 3 asiakaskeisiä. Yhdet lähti tunnistamaan parhaita osaajia, asiakastyön osaajia, tunnistamaan koulutustarpeita. Yhdet lähti kokeilemaan omatyöntekijämallia, ja sitten yhdet lähti tekemään tämmöistä niin kuin standardin kirjoittamistyötä ja viestimään asiasta ja niin edespäin. Eli tämmöistä tehtiin, ja samanaikaisesti sitten hyvällä tavalla tuli tämä kaikki työ on kesken, ja me opetellaan niin kuin myös päälliköinä ja johtajina toimimaan näissä tilanteissa ja johtamaan tätä orkesteria. Ja sitten me opetellaan kysymään asiakkailta ja kysymään työntekijöiltä ja kysymään kumppaneilta. Ja samanaikaisesti tuli hyvällä tavalla tämä sosiaalihuoltolain uudistus, jossa me kehitetään näitä työvälineitä, yhteistä
palvelutarpeen arviointia, yhteistä asiakassuunnitelmaa ja tätä omaa työntekijämallia. Että kaikkea tätä. Kiitos. Joo, varitsin myöskin tämän teeman, mutta oikeastaan muutin sitä vähän niin, että me keskusteltiin tästä asiasta niin meidän johtoryhmässä ihan lyhyesti ja kysyin vähän muidenkin mielipiteitä, mitä toisin tähän paneeliin. Me oikeastaan ei puhuttu millaista osaamista, vaan puhuttiin millaista orientaatiota, niin kuin tämä ylisukupolvisten ilmiöiden kohtaaminen edellyttää asiakastyössä. Oikeastaan mä lähtisin ensiksi siitä, että vaikka onkin lastensuojelun edustaja tässä nyt, niin me todettiin kyllä, että tämmöinen niin kuin peruspalveluissa sen lapsen tuen tarpeen niin kuin tunnistaminen niin on hirveän tärkeää. Ja me uskotaan, että sitä peruspalveluissa sitä tuen tarpeen tunnistamista kyllä tapahtuu. Että se tunnistetaan, ammattilaiset sen löytää ja osaa. Mutta se, että mitä sitten tapahtuu, mitä oikeasti sitten niin kuin tämmöisessä varhaisen tuen vaiheessa niin pystytään tekemään tai mihinkä ryhdytään, miten puututaan, mitä oikeasti sitten tarjotaan, niin kyllä lastensuojelun näkökulmasta meillä on hirveän vahvasti se näkökulma, että me toivotaan, että peruspalveluissa erityisesti satsataan näihin lapsiin, jotka tarvitsevat erityistä tukea. Eli uskalletaan panostaa enemmän niihin lapsiin, jotka eniten ja enemmän tarvitsevat. Eli esimerkiksi tästä ylisukupolvisesta näkökulmasta, niin joiden sitten se kasvuympäristö ja vanhemmuuden niin kuin tarjoamat mahdollisuudet ei välttämättä ole sitten ihan samat kuin niin sanotusti normaali tavalliselle lapselle, niin uskallettaisiin satsata niissä peruspalveluissa juuri näihin lapsiin erityisesti. Tämä on mun mielestä orientaatio- ja uskalluskysymys. Eli vahva tuki tarpeeksi varhain ja enemmän niille, jotka enemmän tarvitsee. Mutta sitten ihan tästä lastensuojelun näkökulmasta, niin mietittiin ihan konkreettisesti näitä asioita, että tunnistetaanko me kaikkien esimerkiksi lastensuojeluasiakaslasten taustalta se, että onko kysymyksessä ylisukupolvinen asiakkuus. Meillähän ei ole tietoa, kuinka paljon meillä on ylisukupolvisia asiakkaita lastensuojelussa. Tämä on minusta yksittäinen sosiaalityöntekijä tämän tietää ja tarkistelee sitä omien asiakkaittensa kannalta, mutta sellaista niin kuin esimerkiksi kaupunkitasosta tietoa tästähän meillä ei ole. Eli lähdetään tästä tunnistamisesta sen oman asiakkaan, nuoren ja perheen kohdalla, että onko kyseessä ylisukupolvinen asiakkuus, joka on hirveän tärkeä asia tunnistaa ja huomioida. Ja se, että onko niin kuin meillä nuori äiti, niin onko hänen omassa lapsuudessaan tilanne se, että hän on ollut jo itse lastensuojeluasiakkaana. Näinhän meillä monta kertaa on. Ja sitten kun tämä tunnistaminen on tapahtunut sen jälkeen, niin kuin tässä aikaisemmatkin puheenvuoron pitäjät on paljon korostanut tätä niin kuin sen hyvän tuen tarpeen arvioinnin merkitystä ja sen pohjalta sitten sen asiakassuunnitelman tekemistä nimenomaan tästä näkökulmasta, että mitä voitaisiin tehdä tämän ylisukupolvisen niin kuin uran katkaisemiseksi. Onko? Ja kyllä siihen varmasti mahdollisuuksia löytyy. Puhuttiin siitä, että yksikin vahva ja kestävä aikuissuhde niin kuin lapsen elämässä voi monta kertaa niin kuin katkaista tämmöisen ylisukupolvi, tai se ohittuu, että lapselle tämä joku yksi välittävä aikuinen voi olla tosi merkittävä asia. Lasten omien voimavarojen tunnistaminen ja niiden tukeminen ja vanhempien voimavarojen tukeminen ja tunnistaminen. Eli mitä sitten siinä asiakassuunnitelmassa ja konkreettisessa työssä sitten lähdetään, mitä asioita tukemaan nimenomaan tästä näkökulmasta, että voitaisiin sitä katkaista sitä ylisukupolvisuutta. Puhuttiin myöskin siitä, että miten niin kun me tarvitaan myöskin ihan yleistä tietoa siitä, että mitä köyhyydessä eläminen lapsille merkitsee ja näiden asioiden tunnistamista siinä sosiaalityössä. Mutta nyt mun aikani loppui, näytettiin merkki, annan seuraavalle. Joo, mä oon työskennellyt aikuissosiaalityössä jo aika monta vuotta ja nämä nyt nousee sen pohjalta. Samoin mä oon tehnyt käytäntötutkimuksia ja gradun nyt ennakollisista lastensuojeluprosesseista aikuissosiaalityössä. Eli tämä ylisukupolvisuuden ilmiö on siinä aika vahvana. Mä ajattelin, mulla on myös tuo sama kysymys, myös tuo kehittämistyön kohdistaminen, koska ajattelin, että jos mennään niin kuin näistä puheista sitten sinne arjen tekoihin. Ja mun yksi
lause, joka saa mua aina kylmät väreet menemään, on, että iso laiva kääntyy hitaasti, koska hirveästi puhutaan, mutta sitten mä oon joskus ajatellut, tai yleensä aina ajattelen, että mitä jos laittaisi muutaman veneen sinne etunenään kokeilemaan, että mitä siellä näkyy. Mulle niistä prosesseista nousi hirveän vahvasti se, että pitäisi jotenkin ymmärtää sitä perhettä kokonaisuutena laajemmin. Ne oli hirveän monenlaisia perheitä, jotka oli sitä ennakollisia lastensuojeluilmoituksia oli tehty. Ja just se, mikä sieltä jäi näkymättä, oli se, että millaisista perheistä nämä vanhemmat oli tullut, että vain muutamassa näistä melkein parista sadasta prosessista niin oli ylipäätään mainittu tämän aikuisen lapsuuden perheen tilanteesta. Ja sitten on se menneisyys, on nykyhetki ja on se tulevaisuus, että ne kaikki voi kulkea siinä rinnalla, eikä tarvi rypeä siellä menneisyydessä, vaikka se otettaisikin huomioon. Sitten se ei ole mun mielestä pelkästään sosiaalityöasia, vaan pitää muistaa, että lapsia kohdataan hirveän monissa muissa palveluissa, jotka voisi ottaa koppia, jotka voi tuoda niitä asioita esille. Ja sieltä tuli myös sellainen ajatus, että pitäisi olla paikka, johon ihminen voi kävellä, soittaa, laittaa mailia silloin, kun se tarvii. Ja ne ammattilaiset olisi siellä yhdessä paikassa, että nimenomaan sitä, että lähetettiin paikasta toiseen ja parhaimmillaankin verkostotapaamisissa saattoi olla 7-8 ammattilaista ja se yksi asiakas. Sitten ne on hirveän monenlaisia ongelmia. Ne määritty ne prosessit hirveän paljon yhden ison ongelman näkökulmasta, mutta sieltä löytyy lähes kaikista aika paljon muita, ehkä pienempiä tai sitten tästä yhdestä ongelmasta johtuvia ongelmia. Pitäisi rohkeammin tehdä kokeiluja. Ei aina tarvitse perustaa ohjausryhmää ja tukiryhmää ja kaikkia muita ryhmiä. Että jos työssä pystyisi arjessa kokeilemaan paljon pienemmällä, että työntekijä saisi oikeasti mahdollisuuden yhden kahden asiakkaan kanssa yrittää ja saada siihen tukea. Sitten ylipäätään niiden suojaavien tekijöiden tunnistaminen sosiaalityössä, kun me aina puututaan vaan niihin negatiivisiin asioihin. Tai näin se välittyy, kun lukee niitä todella paljon ja pitkään niitä prosesseja. Sitten semmoinen pitkäjänteisen osaamisen kehittäminen. Tiedän, että työntekijät vaihtuu paljon, mutta se, että me käydään yksi koulutus silloin tällöin, niin ei se muuta mitään. Pitäisi olla oikeasti ehkä sitten, en tiedä minkään oppilaitosten tai niin kuin tahojen kautta, mutta sen pitäisi olla jatkuvaa. Meidän pitäisi saada ensin koulutusta, sitten kokeilua, tukea siihen arkeen, että se oikeasti jää sinne elämään. Mäkin olen aika monta koulutusta tässä käynyt, niin aika pieniä ainesosia ne on, mitä sieltä siihen arjen työhön jää. Sitten ne asiakastietojärjestelmät. Mietin, kun asiakas on vaikka 7 eri palveluun asiakkaana ja ne kaikki kirjaa ne samat asiat, ne kysyy ne samat asiat, että kuinka turhauttavaa se voi olla, että kertoo korvaushoidossa, kertoo psykkan puolella, kertoo sosiaalityössä ja kertoo niin kuin en itse pystyisi kyllä semmoiseen. Ja sitten se työresurssointi on yksi asia, mutta totta kai se on paljon asenteistakin kiinni. Joku ei lähde koskaan koulutuksiin, joku ei halua ikinä osallistua mihinkään ylimääräiseen, vaikka ne kuinka olisi osa sitä työtä. Että ei pelkästään sillä, että työntekijöitä lisätään, niin tule sitä muutosta, mutta toki olen sitä mieltä, että työntekijöitä pitäisi lisätä. Ja sitten semmoinen asia, mikä mun mielestä niistä prosesseista hirveän paljon näkyy, oli se, että lähiverkostot puuttuu. Ja mun mielestä se olisi yksi semmoinen asia, mihin voitaisiin jatkossa sosiaalityössä panostaa niiden verkostojen rakentamiseen, että ne ei rakennu pelkästään viranomaisista ja sitten kun viranomaistuki loppuu, niin sitten se asiakas tippuu. Että joitakin semmoisia ikäviä tilanteita sieltä näkyy, että vaikka oli aikaisemmin ollut lastensuojeluasiakkuus ja sitten asiakas oli vain ohjattu ottamaan yhteyttä tarvittaessa ja sitten tulikin uusi raskaus ja huomattiin, että ei ne ongelmat ollutkaan mihinkään hävinneet, niin jotenkin toivoisi, että semmoista yhteisön panostamista voisi jatkossa olla. Joo, kiitos. Eli mä oon Mervi Sinivirta ja mä työskentelen Vantaalla lastensuojelussa sosiaalityöntekijänä ja oon viihtynyt siellä nyt about 8 vuotta. Ja mä valitsin kysymyksen tuosta palveluorganisaatiosta ja halusin lisätä siihen myös vaikuttavuusnäkökulmaa, mikä nousee kentällä mun kokemuksen perusteella.
jotta siis meillä olisi vaikuttavuutta ja päästäisiin kiinni näihin perheisiin, jotka ovat vuodesta toiseen valuneet läpi yhteiskunnan tukirakenteiden, niin me tarvitaan kaksi keskeistä näkökulmaa. Ensimmäinen näkökulma on se, että me tarvittaisiin kipeästi pitkäaikaisia palveluita näille meidän perheille. Palveluita, jotka nousisi heidän omista tarpeistaan, eikä olisi niinkään organisaatiolähtöisiä. Jotenkin tuntuu, että Suomessa lastensuojeluun vaikuttaa hyvin voimakkaasti tämmöinen kustannustehokkuusajattelu, jossa me luodaan meidän asiakkaille jo aika nopealla tahdilla muutostavoitteita, ja nämä perheet saa näihin palveluita. Ja palvelut saattaa olla suhteellisen lyhytaikaisia. Osalla tämä toimii varsin hyvin, mutta sitten kun on kyse näistä meidän perheistä, joilla on todella rankkaa kokemusta taustalla ja vanhemmilla on todella paljon painolastia siellä omassa lapsuudessaan, niin eikä ole mahdollisesti käsitelleet niitä oman lapsuuden ongelmia, niin mun mielestä on hyvin niin kuin lähtökohtaisesti epärealistista, että lyhyillä palvelunpätkillä saataisiin pitkäkestoisia vaikuttavuuden muutoksia. Ja me puhutaan lastensuojelussa aika paljon asiakaslähtöisyyden termeillä, niin mä toivoisin, että yhä enemmän alettaisiin puhumaan ihmislähtöisyydestä. Ja se ihmislähtöisyys olisi juuri sitä, että näiden perheiden rinnalla kuljettaisiin riittävän pitkään, saataisiin luottamusta ja kasvokkaisia kohtaamisia. Ja tässä oli aikaisemmin puhetta, että joku puhui täällä siitä, että asiakkaat kokevat perhetyön hyvin niin kuin vaikeana, että on vaikea avata ehkä ovea asiakkaalle, mutta mulla on semmoinen kuva meidän asiakkaista, että he ovat olleet erittäin tyytyväisiä siihen, että ovat saaneet perhetyötä osakseen. Mutta heidän huoli on ollut se, että se perhetyö saattaa loppua liian lyhyen, kun se luottamus on saatu. Ja kun on jutellut mun kollegojen kanssa, niin heiltäkin tulee hirveän vahvasti se näkemys, että me tarvitaan pitkäaikaisia tukimuotoja, esimerkiksi pitkäaikaista perhetyötä kannattelevaa. Eli muutamien kuukausien pätkät ei ole hyvin kestäviä, jotta me saataisiin oikeasti vaikuttavuutta ja muutosta. Ja toinen näkökulma siihen, että jotta olisi vaikuttavuutta, meitä ei saa jättää yksin missään nimessä näiden asiakkaiden kanssa, koska me ei pärjätä yksin. Olisi sama kuin jatkaisin taas pään hakkaamista seinään. Eli nämä perheet ansaitsevat ja tarvitsevat osakseen tosi vankat, hyvät julkiset peruspalvelut, esimerkiksi asuntopolitiikkaa, riittävästi vuokra-asuntoja ja ehdottomasti tosi hyvää yhteistyötä eri viranomaisten välillä. Se on mielestäni todella tärkeää. Ja nyt kun olen 8 vuotta tehnyt tätä työtä, niin minusta on esimerkkinä hyvin huolestuttavaa se, että kertaakaan 8 vuoteen aikuispsykiatria ei ole soittanut mulle oma-aloitteisesti. Ja kun Eija Paavilainen puhuu siitä, että meidän nämä lapset käy neuvolassa, ei ne välttämättä käy siellä ja aika harvoin mulle soitetaan neuvolasta. Eli viranomaisten meidän pitää kaikkien, myös lastensuojelun sossujen, tulla omista ammatillisista poteroista ulos, jotta me saataisiin vaikuttavuutta. Koska me ei tosiaan yksin pärjätä lastensuojelussa, siihen tarvitaan paljon yhteiskunnan tukea, talkoohenkeä ja tätä viranomaisten sutkatonta yhteistyötä. Muuten me varmaan pidetään tätä seminaaria aika samoilla sanoilla 10 vuoden kuluttua. Joo, eli me on tarrautunut kans tuohon millaista osaamista. Ja minä en niinkään siihen vastaile, vaan minä kerron tämmöisen pienen tarinan. Eli olen ollut perheeni kanssa käymässä läpi meidän elämäämme turvallisessa, luottavaisessa ja ammattitaitoisessa dialogisessa keskustelussa. Kävimme yhdessä nuorten, sosiaalityöntekijöiden ja isäni, eli lasten isoisän kanssa, läpi nuorten elämää, omaa elämänkuvaa. Jokainen meistä muisteli erilaisia tilanteita ja niistä keskusteltiin, kyseltiin, ihmeteltiin ja vastailtiin. Tässä vaadittiin työntekijöiltä rohkeutta kokeilla uutta, avoimuutta ja viisautta olla myös hiljaa.
Me perheenä saimme kokea oman elämämme tärkeyden, rakkautemme ja riittävyytemme. Nuorten ja miksei myös meidän aikuisten kanssa ja meitä lähestyessä täytyy puitteiden olla hyvät. Luottamus, ilmapiiri ja fyysisesti paikkakin olisi hyvä olla kohdallaan. Olisiko se kotoisa vai tylsä toimisto? Työntekijöille on suotava mahdollisuus kuunnella asiakasta ja hänen perhettään. Kokonaisvaltainen kuva koko perheestä helpottaa myös työntekijän työskentelyä. Aikaa täytyy antaa ja jokaiselle on annettava mahdollisuus omaan ääneen. Yhteinen pohdiskelu ja asioiden uudelleen herättäminen voi olla hyvinkin rankkaa, mutta meidän kohdalla se oli myös antoisaa. Työntekijöiltä vaaditaan asiantuntemusta, tietoa ja taitoa olla koko perheen tukena sekä yksilötasolla, mutta myös yhteisön. Luottamus löytyi perheeseemme ja suuri kiitos siitä lastensuojelun työntekijöillemme. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon kaikille panelisteille. Oikein tärkeitä asioita jokainen toi esiin ja mä mielelläni antaisin tosiaan tässä vaiheessa nyt sitten puheenvuoron yleisölle ja toivoisin, että yleisö voisi nyt haastaa myöskin panelisteja ja kysellä ja kommentoida myöskin. Mutta aivan ensimmäiseksi, niin kuin lupasin, annan puheenvuoron Isät lasten asialla edustajalle. Onko vielä paikalla? Sinäkö olet? Joo, ole hyvä. Eli pidä sinä myös tämmöinen pieni puheenvuoro, niin kuin oli sovittu. Ja sä ilmeisesti olet myös valinnut jonkun näistä kysymyksistä vastattavaksi. Oliko näin? Joo, hyvä. Oikeastaan mä muistutan vielä yleisöä ennen kuin mä annan puheenvuoron tässä eteenpäin, niin käydään tämä keskustelu paneelin kanssa ja yleisön välillä ja meillähän on sitten vielä tosiaan lyhyesti me esitellään tämän seminaarin lopuksi tämmöinen toimitteilla oleva kirja tästä ylisukupolvisuuden teemasta, että toivon, että jaksatte vielä sinne asti ponnistaa ja kuunnella myös sen. Joo, kiitos. Todellakin, niin kuin aikaisemmin sanoin, mä oon Jukka Lampinen. Ja vaikka on tässä Isät lasten asialla ry:n jonkunlaisen puheenvuoron pitämässä, niin sanon ehkä sen, että mun omat niin kuin lähtökohdat havainnoida tätä vieraannuttamisilmiötä, jonka haluan tuoda esille, niin on pitkäaikaisessa lähisuhdeväkivalta-terapiatyön tekemisessä. Sitä kautta on niin kuin näkökulmat tähän avautuneet. Yhdistyksen hallituksessa mä oon ollut vasta vähän aikaa. Mä oikeastaan miellän tätä vieraannuttamisteemaa sillä tavalla, että se on vielä semmoisessa niin kuin hyvin vaikeasti tunnistettavassa vaiheessa sosiaalityössä. Ja mä näen selviä rinnastuskohteita tähän niin kuin lähisuhdeväkivallan tunnistamiseen ja millä tavalla siitä on puhuttu vuosien saatossa. On puhuttu, että pitäisi kyetä tunnistamaan ja siellä on erilaisia ohjelmia ollut vuosikausia. Sitten kun tunnistetaan, niin sekään ei vielä riitä. Sitten pitäisi osata ottaa puheeksi. Ja sitten on ihan tämmöisiä puheeksi ottamisen tason koulutuksia. Hyvin paljon se on ollut aika suosittu tämmöinen kouluttautumisen kohde. Ja sitten sen lisäksi, kun ottaa puheeksi, niin sitten täytyisi vielä tehdä, että tietää, että no mitä siitä osaisi puhua. Onko se joku valmis lomake, minkä kautta käydään läpi asioita. Ja sitten missä sitä voidaan ikään kuin jatkotyöstää, täytyisi tietää niitä tahoja, minne voi ohjata eteenpäin. Ja mun mielestä, jos miettii, tai mikä käsitys itselle on muodostunut tässä tähän vieraannuttamisteemaan, niin on esimerkiksi, kun olen puhunut johtavien sosiaalityöntekijöiden kanssa, niin he sanoivat, että joo, kyllä se on ihan tuttu käsite tämä ja asia tämä vieraannuttaminen. Mutta sitten toisaalta mulla on syntynyt vaikutelma siitä, että sitten kun ihan konkreettisesti törmätään siihen tämmöiseen vieraannuttavaan toimintaan, niin sitten ei kumminkaan, niin kun, vaikka tiedetään, että mitä se on, niin silti ei osata niin kuin mitään tehdä.
tai osata tehdä, tai en mä tiedä, onko se osaamisen puutetta vai mitä se on, mutta käytännössä ei oikeastaan tehdä mitään. Havaitaan, että vanhemmilla on nyt joku vuorovaikutuksen ongelma tai vanhemmat ovat riitaisia, mutta mä en muista oikeastaan koskaan, että mistään tämmöisistä sosiaalityöntekijöiden sanotaan arvioineista, niin löytyisi sen kaltaista arviointia, jossa voitaisiin selvästi havaita, tai se olisi kirjattu sinne, että tässä toisella vanhemmalla on selvästikin tämän kaltaisia pyrkimyksiä, että se toinen vanhempi pyritään sulkemaan ulos siitä lapsen elämästä. Et mun mielestä ilman muuta pitäisi semmoiselle ammatilliselle toimijuudelle ja sen piirissä tehtäville arvioille pystyä asettamaan edes semmoinen alkeellinen kriteeri, että ei voida aina tulla vaan siihen lopputulokseen, että vanhemmat ovat riitaisia keskenään. Vaan jos toinen hyvin yksipuolisesti mättää siellä ja toinen suojelee itseään, eli tässä tapauksessa haluaa pitää yhteyttä omaan lapseensa, niin eihän sitä ole järkevää vaan mieltä, että tässä nyt riidellään. Ja jos miettii, että mihin kysymyksiin tämä nyt olisi, tai mihin mä yrittäisin ehkä ottaa kantaa kahteen kysymykseen, mihin kehittämistyötä tulisi kohdistaa, mä ehdotan, että tämä vieraannuttaminen aihealueena olisi semmoinen, mihin nyt yritettäisiin kiinnittää huomiota. Tänä vuonna tässä onkin isolla tavalla ollut esillä kyllä tämä teema, ainakin täällä pääkaupunkiseudulla, pari isoa pääkaupungin turvakodin järjestämää seminaaria, THLkin on jossain näissä loppuvuoden kuvioissa on isolla tavalla huomioimassa tätä teemaa, ja vielä on joulukuussa yksi seminaarikin Helsingin kaupungin sosiaalityöntekijöille tähän teemaan liittyen sitä järjestetään Helsingin kaupungin toimesta ja tällä tavalla. Ja sitten miten järjestöt voisivat olla mukana lasten ja perheiden kokonaisvaltaisessa tukemisessa, niin mä mietin totta kai ihan konkreettisena palveluntarjoajina, mutta myös tässä vaiheessa ja tällä aihealueella niin ehdottaisin, että esimerkiksi tämmöinen taho kuin isät lasten asialla, niin voisi tulla merkittävällä tavalla huomioiduksi niissä raadeissa, joissa mietitään, että miten tämä problematiikka tulisi huomioon otetuksi. Et itse mä oon tämmöinen sosiaali- ja terveysalan pitkäaikainen toimija, ja mä oon kumminkin aivan niin kuin nöyrällä asenteella suhteessa niin kuin tähän isät lasten asialla ihmisten niin kuin tietotaitoon, että he on niin kuin huiman tietäviä ihmisiä ja toivon, että se tulisi huomioiduksi. Ei pelkästään oman kokemuksensa kautta, vaan myös ihan tälleen kaikilla tavoin professionaalisesti myös ainakin läpäisee niin kuin minun arvion ja on mielelläni sen takia mukana tässä toiminnassa. Kiitoksia. Eli vielä tuli yksi mahdollinen keino, mitä voitaisiin ottaa huomioon tämän asian tiimoilta. Ja nyt mä oikeastaan antaisin lisää puheenvuoroja tänne yleisölle ja sitten annan teille mahdollisuuden kommentoida. Mä oon Monika Psauna ja toimin tässä Helsingin lastensuojelussa. Jäin vaan miettimään tätä, kun olen kuunnellut tätä, että pitäisi varmaan niin kuin jotenkin miettiä sitä, että lastensuojelun asiakkuus tai hetkellinen toimeentulotuen tarve tai vaikka mikä tahansa tämmöinen, niin sehän ei ole niin kuin joku sairaus tai semmoinen, että useinhan jotenkin että mikä se on se pulma. Että ihmisellähän voi olla joku pulma, ne saa siihen avun, sitten ne jatkaa. Koska jossain ennakollisissa tai jossain tässä, missä tahansa lastensuojeluilmoituksessa voi olla just tämmöinen toteama, että äiti on itsekin ollut lastensuojelun asiakkaana. Ikään kuin se olisi niin kuin syrjäyttävä tekijä tai joku pulma itsessään. Siis sehän voi olla hirveän hyvä asia. Että mä ajattelin vaan, että kun näitä pulmia mietitään, niin pitää varmaan niin kuin miettiä, että mikä on semmoinen ikään kuin ongelma, jota pitää sitten seurata ikään kuin sukupolvesta toiseen. Että sehän ei ole aina, joskushan niistä tulee itsessään ikään kuin syrjäytyviä asioita, että ihmistä voi saada avun ja se on tosi hieno asia, että on ollut hetken lastensuojeluasiakkaana tai saanut toimeentulotukea jonkun ajan tai mitä tahansa päihde. Siis ihmisillä on kriisejä elämässä ja niihin tulee saada jonkinlaista apua ja sehän on hieno asia, että hakee apua, että niistä ei saa tulla tavallaan syrjäyttäviä tekijöitä. Mutta. Kiitos Monika. Kuka panelisteista haluaa kommentoida tai vastata? No, mä voin vastata sen verran, että mä oon ihan samaa mieltä ja vaikka mä en niitä ilmoituksia itsessään tuossa analysoinutkaan, niin
Mun mielestä oli myös kummallista, että joku ennakollinen lastensuojeluilmoitus oltiin tehty sillä perusteella, kun laki sanoi, että pitää olla perusteltu syy epäillä, että lapsi tarvitsee niitä lastensuojelun palveluja, niin siinä oli esimerkiksi syyksi kirjattu vain se, että äiti on ollut lastensuojelun asiakas tai äiti on nuori, ja silloinhan se ei ehkä ihan sellaisenaan niin kuin riittäisi, mutta että aika monesta sitten sen prosessin aikana tuli muita tuen tarpeita esille, että sitä mä itsekin pohdin, että onko sillä väliä, millä tavalla se tieto tulee, ja ehkä nyt tässä uudessa sosiaalihuoltolaissa, kun on mahdollisuus tehdä siitä vanhemmasta se ilmoitus, niin ehkä se ennakollinen lastensuojeluilmoitus tämmöisissä tilanteissa tuleekin sellaisena ilmoituksena. Joo, siellä Kristiina. Ja tämä on ihan totta, että tavallaan semmoista niinku turhaa leimaantumista pitäisi välttää, mutta toisaalta musta ne ei ole niinku toinen toisiaan poissulkevia asioita. Et välillä ehkä tuntuu, että meillä on esimerkiksi niinku terveydentilan osalta, niin meillä on niinku tiedossa, että meillä on perimää jollekin sairaudelle ja sitä ehkä pidetään tarkemmin huolta, mutta sitten tällaista niinku sosiaalisen perimän tietoutta, niin me ei ehkä osata niin paljon niin kuin kantaa itsessämme tai jotenkaan ottaa edes niin kuin itse huomioon, saati sitten, että sitä jollain tavalla aina niin kuin tunnistettaisiin, niin kuin terveysmielessä tunnistettaisiin. Ja kyllä mä ajattelen, että moni kokee siinä aikuistumisen kynnyksellä, että en esimerkiksi itse koskaan toimi niin kuin omat vanhemmat on toimineet. Ja se on hirveän vahvana, niin kuin ihan pienissäkin asioissa, niin se on hirveän vahvana siinä niin kuin varhaisaikuisuudessa. Mutta sitten itse asiassa keski-iän kynnyksellä ehkä vähän aikaisemminkin jo, niin huomataankin, että se mallioppiminen on tosi syvää. Ja silloin esimerkiksi vaikka ratkaisu väkivalta ratkaisumallina, niin voi tullakin ihan yllättäen, vaikka kuin on päättänyt, että minä en koskaan näin toimia. Jotenkin osataanko me niin kuin auttaa siitä sen niin kuin pois oppimisesta, koska tiedostaminenkin on vasta alku, mutta se pois oppiminen yksin esimerkiksi, sehän on todella vaikeaa ja oikeastaan mahdotontakin. Kiitos. Nyt kysyn, siellä olisi ainakin yksi kysymys. Me joudutaan varmaan aika pian lopettelemaan, että mä oon pahoillani, tämä keskustelu jää aika lyhyeksi tämän aikataulun vuoksi, mutta sinulla ainakin on mahdollisuus. Kiitos. Ehkä vähän liittyen tuohon poisoppimiseenkin, mä ajattelin, ollaan paljon puhuttu moniammatillisuuden hyödyntämisestä ja mä ajattelenkin, että mitä paremmin ylisukupolvisuutta ymmärtää ilmiönä moniammatillisesti, että sosiaalityön näkökulmasta myös psykologian mä ajattelen, niin sitä paremmin me voidaan tunnistaa niitä tukikeinoja, jotka siihen on avuksi. Ja halusinkin nyt tuoda ehkä psykologista näkökulmaa tähän, olen tosiaan lastensuojelussa perhehoidon puolella psykologina, ja siitä on jonkin verran tutkimuksia, että se mikä siirtyy muun muassa vanhemmalta lapselle on vuorovaikutuksessa ne turvattomat kiintymyssuhdemallit ja niiden myötä esimerkiksi helpottamiskeinot, kuten päihteet ja sitten toisaalta tunne-elämän säätelyn vaikeuksien kautta purkautumiskeinot, kuten se väkivalta. Ja niin ajattelenkin, että jos me kohdistettaisiin huomio ei niinkään siihen ongelmakäyttäytymiseen, vaan näihin kokemuksiin, jotka on siellä taustalla ja tarjottaisiin esimerkiksi enemmän terapeuttista tukea, että saataisiin niitä elämän historioita käsiteltyä sekä aikuisilla, mutta ennen kaikkea myös meidän lapsilla lasten suojelussa, niin voitaisiin myös päästä joihinkin tuloksiin. Kiitoksia. Entä panelistit, haluatteko kommentoida, millä tavalla esimerkiksi lastensuojelussa on ylipäätään tänä päivänä mahdollisuus asiakkaille terapeuttisiin palveluihin? Joo, siis miehän nyt on tosiaankin kokemusasiantuntijana täällä ja minua on pompoteltu aika paljon. Eli minä toivoisin kovasti sitä moniammatillista työskentelyä, koska minä olen tosiaan mielenterveyspuolella ja sitten minä olen A-klinikan asiakas ja sitten minä olen lastensuojeluasiakas. Eli tämä tämmöinen moniammatillisuus on kyllä hyvä asia ja siihen pitäisi pyrkiä, että minun ei tarvitsisi aina kertoa sitä samaa tarinaa
jokaiselle erikseen, vaan minulla voisi olla se tilanne siinä, että sen kuulisi sen asian, tai että se menisi edes jonkun toisen korviin sitten, että jos ei siinä paikalla ole. Kiitos. Ja tähän lyhyesti vastaisin vielä, että meillä lastensuojelussa vaaditaan todella vankkaa ammattilaisuutta ja toivotaan, että sosiaalityöntekijällä olisi kyky niin kuin ymmärtää ja se tieto, mikä johtuu, minkä takia ihmiset syrjäytyy ja siitä yhteiskunnasta myös, joka tuottaa syrjäytymistä. Ja jos työntekijöillä on kykyä näitä ymmärtää, niin uskon, että myös siellä kentän työssä sit osataan niin kuin arvioida sen asiakkaiden tarpeet ja palveluiden oikea-aikaisuus ja siten myös, että ohjataanko sitten psykologin pakeille tämä asiakas, koska me nähdään, että me ei lastensuojelussa yksin pärjätä. Me tarvitaan myös psykiatrian tukea, erikoissairaanhoidon tukea. Se on nyt niin kuin tärkeää meidän työssä huomioida sitä. Joo, kiitos. Eli tämä moniammatillinen yhteistyö, tai mä oikeastaan puhuisin tämmöisestä yhteisestä työstä, jossa niin kuin otetaan se kaikki tarpeellinen osaaminen niin kuin siihen asiakkaan ympärille ja tehdään yhteistä asiakassuunnitelmaa ja mietitään, että mitä kukin tekee ja mistä kukin vastaa, eikä niin, että asiakas käy monella eri tahoilla, vaan että just tämä, mitä toit esille, että ollaan saman pöydän ääressä ja puhutaan. Ja tätä nyt on yritetty, Helsingistä tätä nyt kovasti lastenpsykiatrian ja nuoriso, erityisesti lastenpsykiatrian, mutta myöskin nuorisopsykiatrian kanssa niin kuin kehittää. Tätähän me tarvitaan entistä enemmän niin kuin, ja myöskin aikuispalveluiden kanssa. Me työskennellään yhdessä meidän yhteisten asiakkaiden kanssa. Kyllä näin, että täällä oli vielä pari puheenvuoroa pyydettynä, mutta valitettavasti mun pitää nyt katkaista tämä keskustelu. Tähän olisi ehkä ollut hyvä varata enemmän aikaa, mutta puheenvuorotkin on olleet varmaan hyvin tärkeitä. Et kiitos panelisteille ja myös kysymysten esittäjille ja kommentoijille. Ja nyt